Korhosen oli hankkeelta terve. Tällä videolla me esitellään teille tämä uusi Trion-malliston ohjaamo. Se on lähes täysin uudistettu, mutta myös sieltä löytyy paljon vanhaa tuttua hyvää Klaas-teknologiaa. Kulku tänne ohjaamon uudistettu, ohjaamo on korkea, pitkänkin kuljettajan on tänne helppo kulkea, ja jos tästä löytyy kompressori, niin ohjaamon vierestä löytyy ilmapistooli, millä on helppo puhdistaa myös tätä ohjaamoa. Näytteenottoluukku on aina vakiona, eli käytännössä heti kun se puinti aloitetaan, niin me saadaan otettua näyte siitä puidusta tavarasta. Lisäksi tuohon on tehty kunnon kulku syöttökuljettimen päälle, eli me päästään vaikka joka aamu helposti puhdistamaan tuo iso tuulilasi ja kulkemaan myös aina tuonne koneen oikealle puolelle, missä löytyy kävelytasanne, eli siellä pystytään myös puhdistamaan tuo oikea ikkuna, jos niin halutaan. Ja sitten itse tämä ohjaamo, se on isompi kuin vanha ohjaamo. A-pilarit ja ilmastointi on suunniteltu kokonaan uudestaan, eli täältä on erittäin hyvä näkyvyys noin leikkuupöydälle. Ohjauspylväs säätyy kolmesta kohtaa, eli se on normaali kallistus, tiltti ja ylös-alas suunta, eli työasento saadaan varmasti oikeaksi. Klaasin tyyliin kone hallitaan SEPIS-näytön kautta ja C-motion kyynärnojalla. Katsotaan hetken päästä tarkemmin, millä lailla tätä puimuria pystytään hallitsemaan. Näyttö kääntyy täältä sivuun tarvittaessa, eli jos puidaan vaikka niitä reunaan tuolla oikealla puolella, niin saadaan varmasti riittävän hyvä näkyvyys sinne leikkuupöydän reunaan. Tämä ohjaamo on tosiaan kokonaan uusi. Täällä on valoisat materiaalit, täällä on mukava olla. Esimerkiksi tämä ikkuna tuonne viljasäiliöön on uudistettu. Sitä näkee erittäin hyvin sinne säiliöön. Nähdään minkälainen näyte meille sinne tulee ja minkälaista se puitu tavara on. Ja jos ottaa Deluxe-paketin, niin se on myös valaistu se säiliö, eli myös pimeissä olosuhteissa se näyte on aina riittävän hyvä. Deluxe-paketti on sellainen, mitä kannattaa miettiä, kun tätä puimuria ostaa. Se sisältää nämä valtavan hyvät peilit. Tämän paremmin, jos et pysty tuonne koneen taakse ja sivulle näkemäänkään, niistä kaksi elementtiä on sähkösäätöisiä. Ne on lämmitettävät. Jos on vähän kosteammat olosuhteet, niin varmasti huurut lähtee sieltä pois. Lisäksi siihen kuuluu tuo valosarja. Saadaan tuonne ulkopuolelle enemmän työvaloja, parempi näkyvyys pimeissä olosuhteissa. Ja tuo erittäin hyvä huoltosarja, mikä tulee tosiaan tuonne viljasäiliöön. Sieltä löytyy valot sivupaneelien alle. On helppo huoltaa, tarkastaa eri kohteita. Moottoritilaan tulee valot, seulastolle tulee valot. Ja portaisiin, eli kulku tuonne koneen päälle, moottoritilaan, viljasäiliöön on myös valaistu. Eli se on todella turvallista ja helppoa kulkea ympäri tätä konetta tarvittaessa. Keskitytään seuraavaksi hieman varusteisiin, mitä täältä löytyy näihin uudistuksiin. Eli tosiaan tuo iso ikkuna viljasäiliöön. Tänne on tullut enemmän säilytystilaa koneen taakse, eli varmasti jokaisen lokeroon saa ne tarvittavat tavarat kulkemaan mukana. Kuljettajan istuin löytyy kunnon tykyllä selkänojalla. Siellä on turvavyöt molemmille käyttäjille ja vakiona sieltä löytyy todella iso varustelaatikko. Jos haluaa, niin siihen saa kylmälaatikon ja se kylmälaatikko on todella iso, eli siellä saa pitkänkin päivän lounaat ja vedet kulkemaan mukana tarvittaessa. Koneen oikealla puolella meillä on vakiona nykyään vain kaksi vaihdetta, eli ei ole enää kolmea vaihdetta käytössä. Löytyy lisää latauspisteitä elektronisille laitteille, jos haluaa käyttää älypuhelinta esimerkiksi mukana tai tablettia vähän ottamaan viihdettä käyttöön. Älypuhelimen pystyy yhdistämään radioon ja täältä löytyy Bluetooth-radiot käyttäjälle, eli ei tarvitse pitää puhelinta korvalla, kun soittelee esimerkiksi kärrykuljettajien kanssa, missä mennään. Ilmastointi on suunniteltu kokonaan uudestaan. Vakiona meillä on mukava manuaalinen ilmastointi ja on saatu huomattavasti parempi näkyvyys poistamalla ilmakäytävät noista A-pilareista, eli leveä ikkunan alaosa, näkyvyys on sitä kautta parempi. Ja ilmastointi toimii kahdella alueella, eli pystytään puhaltamaan käyttäjän ylävartaloon viileä ilmaa, kun taas sitten alavartalovarpaat pysyvät mukavan lämpöisinä. Deluxe-paketin yhteydessä tuleva automaattiilmastointi toimii oikein mukavasti ja erityisesti jos on kuumat olosuhteet, se viilentää hyvin ja taas syksyllä, kun rupeaa olemaan hieman viileämpää, kosteampaa ilmaa, niin huurunpoisto toimii erittäin hienosti. Lokeroita on sijoitettu ympäri ohjaamoa eri paikkoihin, eli nyt uudistetut lokerot täällä ohjaamon takaosassa, avattava mukiteline, löytyy pienempää lokeroa myös täältä kyynärnojan alta, perinteiset lokerot löytyy penkin alta, mistä löytyy esimerkiksi Klaas-työkalu, ohjekirjat,
Ja tosiaan tämä, mistä mainittiinkin, iso lokero tuolla apukuljettajan penkin alla. Täältä sivusta löytyy mukitelineet ja lokerot taas tavaroille. Eli säilytystilaa löytyy puimuriksi erittäin mukavasti. Lattiapinta-ala on hyvän kokoinen. Apukuljettajalla on suunniteltu enemmän tilaa, eli penkki on hieman sivussa alkuperäiseen verrattuna. Katsotaan seuraavaksi, miten tätä puimuria hallitaan tällä Sepis ja C-Motion kyynärnoja yhdistelmällä. Eli tosiaan Klaasissa tätä puimurin hallintaa on todella mietitty ja siinä on käyttäjiä kuunneltu. Tämä kyynärnoja oli säädettävissä ylös-alas suunnassa ja eteen taakse suunnassa niin, että se on kaikille mahdollisimman mukava käyttää. Vakiona meillä on tämä C-Motion ajokahva. Sen saa myös perinteisenä ajokahvana, jos niin haluaa, eli silloin se on se joistikkimallinen, missä otetaan kunnolla kiinni, mutta tämä, missä käsi lepää, niin se on erittäin mukava käyttää. Ja tosiaan hallinta eteen tai taakse, ja toiminto on myös niin, että se kahva jää tuonne eteen paikalle, jos halutaan pitää tietty ajonopeus käytössä. Käydään vaikka ensiksi tätä C-Motion ajokahvaa läpi. Eli meillä on täällä tyhjennystorven kääntö auki kiinni ja tyhjennys päälle pois. Pöydän pysäytysnappi löytyy, ja jos meillä on pöydän jarru valittuna, niin tätä pohjassa pitämällä saadaan pöytä oikeasti pysäytettyä, jos se nousee vaikka joku vieras esine. Pöydän hallinta on erittäin helppoa, eli täällä ylhäällä on kaatokela. Kaatokelaa ylös, alas, eteen, taakse ja sitten itse leikkuupöytä, eli alas, ylös ja sitten on muistipaikat. Ja Klaasin tyyliin me voidaan tallentaa tänne 4 eri muistipaikkaa siihen pöydän asentoon, eli normaaliin puintiin, lakoon, vaikka päisteeseen, ja se hallitsee kaikkea. Eli sieltä löytyy hallintojen kautta kaatokelan asennot, kaatokelan nopeus säätyy ajonopeuden mukaan siinä suhteessa, kun halutaan, ja monta muuta mukavaa juttua aina varjopöydän pohjan säätöön saakka. Eli se puinti on tehty todella helpoksi. Sitten mennään enemmän sinne hallinnan puolelle, eli meitä löytyy täältä suosikkipainikkeita, löytyy rullaa ja löytyy pikakytkimiä ja sitten löytyy tuo Sepis-näyttö, mitä katsotaan hetken päästä. Eli jokainen käyttäjä löytää varmasti sen halutun säätötavan tuolle puimurille. Voidaan ottaa niitä nopeasti tehtäviä säätöjä tämän suosikkitoiminnon kautta ja kyynärnojasta, eli ei tarvitse kättä välttämättä irrottaa kyynärnojasta, kun noita pikasäätöjä tehdään. Samat pikasäädöt saadaan täältä rullan kautta hallittaviksi, eli sieltä löytyy tuo suosikkitoiminto ja sitten rullaa pyörittämällä päästään siihen haluttuun toimintoon. Täältä sivusta löytyy painikepaneeli. Täällä päällä on pienet rullat, eli meillä löytyy pikasäätöpainikkeet, alaseula, yläseula, puhaltimen nopeus, puintiväli ja kelojen nopeus. Kelojen nopeushan säätyy synkronisesti, eli säätö on todella helppoa. Yhdellä säädöllä saadaan kaikkien kelojen säätö tehtyä samalla kertaa. Tästä alareunasta meiltä löytyy painikevalikko, eli täältä löytyy muun muassa tuo automaattiohjauksen puolen valinta, jos käytetään laserpilottia tai fieldscanneria, viljasäiliöt, sivuterää, nelivetoa, tasauspyörästön lukkoa. Jos on sähköinen vaihteenvalitsin, niin vaihteenvalitsimet löytyvät täältä. Eli saadaan tehtyä monta temppua suoraan tuosta painiketta käyttämällä. Äänentoistolaitteiston ja Bluetoothin valinnat löytyy täältä edestä, eli esimerkiksi puhelimen vastaaminen on todella helppoa ja näppärää. Tässä painikerivistön edessä meillä on puintikoneiston käynnistyspainike sekä pöydän käynnistyspainike. Pöytä saadaan myös sammutettua tässä samasta painikkeesta pökkäämällä eteenpäin, ja tosiaan meillä oli se pikasammutusnappi oli tuolla ajokahvassa. Aina vakiona meillä on hydraulinen peruutuslaite, eli me pystytään hydraulimoottorilla peruuttamaan tuota syöttökuljetinta, ja samalla se peruuttaa myös kaatokelaa. Eli saadaan varmasti ne tukokset pois sieltä koneistosta, minkä jälkeen voidaan jatkaa puintia. Taas, jos meillä on valittuna se pöydän jarru, eli siinä vierasesineen tai tukoksen yhteydessä saadaan suljettua se pöytä ja syöttökuljetin nopeasti, niin me pystytään myös tätä peruutuspainiketta käyttämällä tekemään hidas syöttö. Eli kun se tavara on oksennettu siihen pöydälle, ei haluta tempaista sitä suoraan tuonne koneistoon ja katsoa kuinka käydään, vaan voidaan painaa tuota peruutusnappia ja laittaa pöydän käynnistysnappi pohjaan, niin silloin se syöttää hitaasti sen tavaran sinne koneistoon. Kun se tukos on syöty, koneisto normaalisti päälle ja taas lähdetään puimaan niin kuin kuinka ei olisi käynytkään. Katsotaan seuraavaksi niitä säätöjä, eli miten niitä voidaan tehdä myös tuon Sepis-näytön kautta.
Sieltä meitä löytyy useampaa eri näkymää. Tässä meillä on tuo tienäkymä käytössä, mutta käytännössä mitä puinnin yhteydessä käytetään on tuo näkymä kakkonen. Ja sieltä me saadaan todella hyvä näkyvyys tuohon puinnin hallintaan. Meillä on täällä tappiomittarit näkyy ja sitten puinnin asetusarvot löytyy tuosta päältä. Ja käytännössä kun aletaan puimaan, niin tuota kasvilajivalikosta mennään kasvilajin valintaan. Nyt meillä on siellä valittuna vehnä ja jos me halutaan sieltä ottaa joku esimerkiksi näistä omissa tallennetuista arvoista tai sitten tehdasasetuksista, niin tehdään valinta ja painetaan playtä. Silloin meillä pitää olla koneisto käytikierroksilla, samoin leikkuupöytä käytikierroksilla. Eli se kasvilajin valinta on erittäin mukava tehdä tuolta. Myös jos haluat tehdä pikaisen puhdistuksen esimerkiksi jokaisen tyhjennyksen yhteydessä, voit valita tuosta puhdistus puhaltamalla, niin silloin järjestelmä tempaisee puhaltimen kierrokset täysille ja seulaston täysin auki, niin voidaan puhaltaa sieltä ylimääräisiä roskia pois. Ja tosiaan sitten kun se kasvilaji on valittu, lähdetään puimaan, niin äsken tuossa katsottiin niitä säätöjä. Käyttäjällä oli monta konstia, miten niitä säätöjä pystytään tekemään ja yksi erittäin helppo tapa on tökätä tuosta näytöstä suoraan sitä kohtaa, mitä halutaan säätää, eli puhallinta. Seulastoa. Jos halutaan säätää puintikoneistoa, niin tökätään puintikoneistoa, niin silloin sieltä löytyy puintikoneiston säädöt erikseen. Eli se säätäminen on todella näppärä ja helppoa tuossa vauhdissa. Tämä SEPIS-näytön käyttö on tehty melko loogiseksi. Suomennus on erittäin mukava. Täältä oikeasta reunasta löytyy tietyt asetukset, mitä me halutaan katsoa, ja sitten se laajentaa sitä aina tuohon vasemmalle päin. Ja tosiaan tätä konevalikon kautta voidaan tehdä niitä säätöjä, jos halutaan. Mutta yksi erittäin mukava asetus ja valikko, varsinkin uusille käyttäjille, on tuo tehon optimointivalikko. Kurkistaan sinne, niin sinne tulee lisää valintakohtia. Eli jos meillä on esimerkiksi kohlin tappioita, seulaston tappioita, minkälaista meidän viljan laatu on tuolla säiliössä, niin voidaan täältä valita tietty kohta. Ja silloin se näyttö antaa meille asetusehdotuksia, millä me voidaan parantaa sitä puinnin laatua. Käytännössä niitä samoja arvoja saadaan katsottua tuota puhelimen Semos Advisor-sovelluksesta, eli jos sitä ei ole ladattuna puhelimeen, niin ne löytyy suoraan tuota SEPIS-näytön kautta. Helpottaa käyttäjää ja antaa asetusehdotuksia, että saadaan parannettua entisestään sitä puinnin laatua. Kaiken kaikkiaan tuosta käyttämisestä on tehty oikein helppoa ja mukavaa. Katsotaan vielä tuo suosikkivalikko tästä kyynärnojan kautta, eli me pystytään tehdä pikaisesti säätöjä suoraan tämän kyynärnojan avulla. Eli painetaan tuosta suosikkipainikkeesta, jolloin meillä tulee tänne näytön sivuun sellaiset valinnat, mitä me ollaan tehty aiemmin sinne. Esimerkiksi puinnin yhteydessä voidaan säätää tuon varjopöydän pohjan pituutta. Kun se valinta on tehty, se näkyy meillä myös tuolla alareunassa, ja silloin sitä säätöä voidaan tehdä täältä kyynärnojan edessä olevasta painikkeesta. Taas kun mennään esimerkiksi tyhjentämään, ja meillä on kääntyvä tyhjennystorvenpää, niin tuolta suosikkivalikon kautta voidaan valita se kääntyvä tyhjennystorven pää ja taas hallita sitä tyhjennystä mukavammin tuolta suosikkivalikon kautta. Katsotaan tähän loppuun vielä, miten pystyt varustelemaan tästä Trionin ohjaamosta entistä mukavamman. Aloitetaan ensin tästä istuimesta, eli voidaan valita ilmajoustettu istuin tai kaikista parhaimpana on tämä nahkapäällysteinen istuin. Ja kun valitaan tämä nahkapäällysteinen istuin, niin silloin meillä on nahkaa tämä kyynärnoja, istuin ja apukuljettajan istuin. Samalla tähän istuimeen tulee jäähdytystoiminto ja tämä sivukääntötoiminto, eli istunto voidaan kääntää 15 astetta puolelleen. Penkin säätö on todella helppo olosuhteiden mukaan suoraan tästä sivulta, eli ei tarvitse kurotella minnekään alemmas, vaan jos tuntuu, että halutaan säätää, niin sitten säädetään. Samalla tähän tulee myös tämä kunnon niskatuki pään taakse. Äänentoistoa voidaan parantaa myös alkuperäisen nähden, eli voidaan valita digitaalinen radio. Jos halutaan, niin tänne ohjaamoon saadaan myös subwooferi vähän tuota passon taajuutta parantamaan. Hallintaa varten voidaan valita sähköinen vaihteen valitsin, eli silloin vaihdekeppi katoaa ja vaihteet valitaan täältä kyynärnojasta. Ja siinä samassa yhteydessä tämä polkimella käytettävä käsijarru muuttuu myös sähköiseksi automaattiseksi käsijarruksi. Automatiikkaa voidaan valita tänne näyttöön auttamaan puintia huomattavan paljon. Katsotaan niitä sitten erikseen toisella videolla. Näkyvyys parantuu sillä Deluxe-paketilla, missä tuossa aiemmin mainitsinkin, eli silloin saadaan pimeän työskentelyä varten tämä parempi valopaketti, mitä voidaan sitten vielä parantaa premium LED-valopaketilla. Noin peilit on ehdottomasti parhaat peilit, mitä puimurimaailmasta löytyy, niissä oli kaksi säädettävää elementtiä, ja ne ovat sähköllä, tosiaan sähkösäätöiset ja lämmitettävät, eli silloin oikeasti näkee tuonne taakse riittävän hyvin. Jos haluaa parantaa entisestään sitä näkyvyyttä, niin voidaan ottaa Proficam
kamerapaketti, eli silloin meillä on erillinen näyttö tuolla hytin yläkulmassa, tai sitten ne kamerat voidaan laittaa tuohon Sepis-näytölle näkymään. Sinne voidaan valita esimerkiksi tyhjennystorven kameraa tai peruutuskameraa, ja jos käytetään pöytävaunua, niin silloin tuonne vetokidalle on helppo laittaa kamera, eli se pöydän kytkentä tai vaunun kytkentä on todella helppoa tänne puimurin perään. Varsinkin kun sen yhdistää automaattisen vetokidan, niin se lukittuu silloin, kun sen pökkää oikeaan kohtaan, niin ei tarvitse murehtia muuta kuin sähköjen kytkennästä ja jalan poisotosta. Mitä muuta tänne ohjaamoon saadaan? Saadaan tosiaan tämä iso kylmälaukku tänne. Sillä saadaan ne pitkänkin päivän eväät pysymään viileänä.